Ja jatketaan sisustusaiheella. Kokolattiamatot tekevät paluuta suomalaiskoteihin. Kokolattiamattoja on pidetty varsinaisina pölypesinä, mutta tuotekehittelyn ansiosta niitä suositellaan jo allergikoillekin. Kokolattiamatoista tulee monelle mieleen lähinnä Ruotsin laivat, pöly tai lapsena kaatuessa palaneet polvet. 70-luvun sisustuksen lempilapsi tekee kuitenkin uutta tuloaan. Tänä syksynä on asennettu uusi tuonne makuuhuoneeseen. Kauppojen hyllyiltä ei mattorullia vielä löydy, mutta tilaamalla voi lattiansa vaatteeksi valita lähes mitä vain. Värejä ja mattolangan pituutta löytyy laidasta laitaan. Myös materiaalit ovat muuttuneet sitten viime näkemän. Villaa, sisalia. Sisali alkaa olla enemmän ja enemmän suosittu. Pellavaa näkee, mutta ihan keinomateriaalistakin löytyy laadukkaita vaihtoehtoja. Ja sitten kun sen maton pohja on erilainen kuin ennen, että se ei kerää sinne kosteutta alle, vaan että se kosteus pääsee haihtumaan. Kokolattiamatot katosivat kaupoista lähes kokonaan 90-luvulla. Niitä pidettiin paitsi vanhanaikaisina myös epähygieenisinä ja pölyä keräävinä basillipesinä. Tuotekehittelyn myötä asianlaita on nyt kuitenkin päinvastainen. Allergiaperheeseenkin nykyisin suositellaan kokolattiamattoa, että se kerää ilmasta, sitoo tavallaan sen siihen mattoon, josta se on helppo imuroida pois. Imurilla lähtee ja periaatteessa kyllä pinttyykin vuosien aikana, mutta siihen on se paikalla pesu hyvin kätevä systeemi. Yleinen luulo kokolattiamattojen kalleudestakaan ei välttämättä pidä paikkaansa. Ennen uutta esiinmarssiaan kokolattiamattojen täytyy kuitenkin ravistaa päältään yksi raskas taakka, huono maine. Voisin kuvitella, että nuoret uudisrakentajat, joilla ei ole 70-luvun niitä kauhukuvia omissa muistoissaan, niin olisivat valmiita kokeilemaan kokolattiamattoa. Kokolattiamatot eivät siis vielä ole keskivertosisustajan ostoslistalla, mutta jos vanhat merkit paikkansa pitävät, mitä sisustussuunnittelijat edellä, sitä tavikset perässä.